Hei, olen Tuomas Salminen ja kesätöissä poliittisella osastolla. Mikäli olet kiinnostunut kesätöissä tai harjoittelusta ulkoasiainministeriössä, on paljon vaihtoehtoja. Kesätöistä kiinnostuneet voivat tutustua esimerkiksi ulkoasiainministeriön verkkosivuille, joka tammi-helmikuussa tuleviin uusiin kesätyöpaikkoihin. Samoin, mikäli olet kiinnostunut esimerkiksi harjoittelusta ministeriössä tai edustustossa, kannattaa etukäteen miettiä, mistä politiikka-aloista tai kenties maista olet kiinnostunut. Ulkoasiainministeriö on kuitenkin iso organisaatio ja monenlaiselle kokemukselle ja näkemykselle löytyy tilaa, olipa sitten oikeustieteilijä tai kenties talousasioiden ekspertti.